en voi olla. Mukavaa. Ei, älä varasta. Mitä tää on? Mitä se on? Se on jotain. Joo, tota sanotaan, onko piippuhylliksi? Toi on piippuhylly, missä sä oot. Niin. Lea. Mitä? Iskä sieltä jotain. Otas nää sieltä. Otas nää sieltä. Jotin syötävää. Laita ne sinne. Hän se makuupus. Mä olisin paljon kamaa. Anna se makuupus. Ja mä petaan nyt tämän tekemään. Mitä tää yksi etsii? Täällä on muuten vettä tää kaapissakin. Kato, tää on tämmös. Hei, mikä se? Henkilökunnan nähden. Juu. Sun ei kannata hirveesti henkilökunnan nähden, niin kun siellä koikkelehtiin. Anna. Miksi? Ai niin, tää on kyllä, et sä oot siellä vai? Siis niin, et kyllä tässä lattialla sanoo. Mitä se tää ensin? Antakaa se ovi siis. Ei tää loppuu ilma sitten. Ei me voida. Minä aina sitä pitää koko yön auksuun. No ei. Kato, kyllä tää joku tuotus on. Onko tää ikkuna tai joku? On tossa ikkuna. On, se on jo auki nyt. On se auki. Hei, siellä isä. Minä avaan sen sun. Minä isä. Minä avaan nyt, kun isä. Isällä on muuta tekemistä. Hei, kummas tää on? Onko toi se uusi? Muuttaa onko? On tänne.